Oikein hyvää päivää kaikille ja tervetuloa takaisin tänne Sarjolan pariin. Meillä olisi täällä rypsi kasvaa ja aha, typpi on huono. No niinpä tietysti. No ei se mitään. Meillä olisi 400 tonnia rahaa. Me ei tulla saamaan ihan samanlaista puimuria, mitä meillä oli siellä Koskenkylässä, mutta ei anneta sen häiritä meitä. Meillä on täällä vaatteitakin yksi laatikko. Ja huonekaluja on 5 laatikkoa tossa ja sitten täällä on kaksi, neljä, kuusi, kahdeksan, kymmenen, 13 laatikko, eli 18 000 litraa olisi vaatteita tuossa tullut vaatteet. Olisikin. Mutta siis huonekaluja tulossa. Onks meillä vehnää? Meillä on vielä vehnää, hyvä. Koska me tarvitaan sitä antaa kanoille ruuaksi. Sitten me tarvittais ruohoa, että me saadaan noille meidän ihanille lampaillemme kans tota vähän sapuskaa. Mun muistaakseni se vehnä oli täällä. Apua. Kääntyisköhän tää tästä niin nätisti. Ei tuhannu. Oliks vehnä täällä? Oli. Elikkäs. Hypätään tähän ja laitetaan toi tosta pois ja paino pois ja lähdetään vetää ruohoa tosta matalaksi. Tehdään siitä niitä paaleja. Ja sitten, no, syötetään lampaille. Niin paljon kuin sinne mahtuu. Joo, mä tiedän, että mä voisin ottaa tää säilöruohoa tai säilörehua. Mut mä nyt päätin, että mä vetäsen tän ihan vaan lampaille. Tässä on omat pienet niksipirkkansa, mitä pitää tehdä, mutta sen näette kohta, mut mä kiskasen tän äkkiä tästä nyt. Vekka ja sitten, ai niin pitää katsoa muuten tarjoukset, että ei jos mitään. No ei siellä ollut toi sama. Koska tätä me ei tulla tarvii, koska mä en tuu tässä kartasta käy ikinä sokerijuurikasta. Ja se on ihan turha meille periaatteessa. Otetaan reunat tästä äkkiä. Katsotaan sitten, että laitetaanko helppari tekemään? Meillä on itsellä hommaa vielä aika hyvin. Kärry ei tuu ihan täyteen. Tota vehnää, mutta vieläkö se siellä laskee sitä sinne? Ei laske. Taitaa olla niin täys kuin saadaan. Tosiaan meidän olisi tarkoitus nyt tässä kesäkuussa niin ruokitaan lampaat. Sitten meillä olisi tarkoitus, että hypätään heinäkuuhun ja myydään huonekalut peks.
ja sitten hankitaan puimuri, semmonen paras mitä saadaan. Mut pitää muistaa kuitenkin, että meillä pitää vähän jäädä rahaa. Kananmunistahan tässä pelissä saa ihan hyvä hinnan, että meillä on aina sitten vähän pelivaraa. Otetaan tosta helpperi hommia. 7400 litraa. Ai meillä on vehnää näköjään toisessa siilospia. Ups. Ei se mitään. Tää riittää siis kanoille vallan mainiosti. Paremmin kuin hyvin. Noin. No niinpä tietysti nyt se meidän nostohomma on tuolla Valmetin nokassa. Jes. Villaa mahtuu tänne vielä hyvin, sitä ei tarvi nytte. Kylvökoneen voitais laittaa tonne varastoon tosta pihalta roikkumasta. Sielläkin on vielä ihan hyvin siemeniä. Noin, avataan kunnolla ovet, niin mahtuukin. Se on turvallisempaa vaan mun peruutustaidoilla. Noin. Sitten laitetaan ovi kiinni. Noin. Avataan toinen ja otetaan paalain perä. Yes. Sitten vaan. Olihan mulla muuten. Oli 180 senttiset paalit. Saa ihan rauhakseen kiskoon menemään näitä paaleja täällä. Tää nyt on vähän toisaalta huijaamista tää paalaimen käyttö, mutta se on niin nopea. Alt X ja nollataan toi. Lukema tosta, niin katsotaan suunnilleen monta saadaan, eli yksi jäi vissiin pois laskuista nyt. Noillakin on jo aika hyvät ruokinnat tehdä. Monta lammasta ruokitaan noillakin. Helppäri kiskoo tuota ruohoa tossa ja me kiskotaan näitä paaleja sitä mukaan, kun niitä tulloo. Toivottavasti huomenna. Pelissä siis tuossa heinäkuussa olisi parempi tarjouksia noista meidän puimurestua kaupalla. Vähän mua toisaalta ärsyttää se, että toi nostorihomma jäi tuohon nyt. Valmettiin kiinni, mutta ei anneta sen nyt häiritä meidän toimintaa. Me saadaan tässä kuitenkin ihan hyvin paaleja. No niin. Eli tässä. Meidän pitäisi olla kaupalla
räppiä. Käydään katsomassa. Ainakin mä palautin sen yhdeltä pellolta. Joo, siellähän se. Onko siinä muuten edes mitään? No eihän siinä ole. Olisiko se paaleissa? Ei. Kuormalavat. Missähän se täällä on? Tosta vaan. 25 kilsaa. Miten se täytettiin? No. Joo. Mä tiedän, että se painaa liikaa. Mä haluan sen pois vaan tosta vierestä. Mä haluan tietää, miten se... Miten se täytettiin? Mä en nyt muista yhtään. No. Mistähän se oli? Että se ollut sitten näin. No. Onpas nyt mielenkiintoista. Miksei tää halua nyt täyttää sitä? Onko se väärällä puolella? Mä tiedän kyllä, että mä en saa se käyttää superstankkiin, mutta... Alkaa ärsyttää. Okei. Mitä ihmettä? Request failed. Billionit. Invalidko aluekiven, niin no joo. Request fail. Mikä ihme voi olla? Entäs nyt? No niin. Tämähän on sitten aivan mahtavaa. Miksi? Miksi et halua? Nosta naukin. Voi. Peeveli, peeveli. Jaha. Tää on kuitenkin sitä, mitä me tarvittiin. Noni. Mitä ihmettä? No, tärkeintä on, että se täyttyy. Saadaan hoidettua.
Homma kuntoon. Mut mielenkiintoista, ettei se halunnut ottaa sitä tuot easy dev kontrollistakaan. No, kaikki hyvin, loppu hyvin, kaikki hyvin. Noin. Paalain käyntiin. Päästään sitten hommiin. Katsotaan, aivan varmasti tulee. Ei, se vaan vetää. Vetää menemään Mä olin ihan varma, että toi yksi paali haittaisi sen toimintaa, mutta ei. Ei mitään. Täytyy käydä tönäsemässä se pois kohta. Painoa vahingossa nauhoituksen pois päältä, kun piti painaa muteen. Vieläkö se kuskaa sitä yhtä paalia? Ei. Eli se ei ole enää sen eessä. No se on hyvä. Eli jos meillä on 7500 yhden paalin koko. Ja meillä on aika hyvä määrä tulossa kyllä ruohoon. Voi melkein ihan varmuudella sanoa, että lampaat ei tule näkemään nälkään. Vesisadetta tiedossa. Meillä on vielä 401 tonnia rahaa. Eli ei tulla olemaan PA:ka. Yritetään, ettei oteta tosta. Jaha. Hän vei sen paalin mukanaan. Aa, kyllä se siitä sivuun siirtyy kohta. Sen vaan sanoa, että on muutama paali. Oliks mulla tässä? Upsista, älä nyt perhana päälle aja. Herran jumala, hullu helpperi. Ja. Nyt me tehdään semmonen homma, että irrotetaan toi. Siirretään se superstrengthiltä tohon. Saadaan alkaa kuskaa noille. Lampaille ruokaa. No just niin. No ei se mitään. Kyllä mä osaan. Osaan ihan hyvin. Noin. Jätetään tää tähän ja otetaan. Tää tästä kiinni. Noin ja. Kerta. Tää nyt on ensimmäisenä halukas tästä lähtee, niin viedään se ensimmäisenä. Tää on toistaiseksi tauvia ruohoa. Tää ei oo säilörehuvia. Ja se on näin helppoa. Ding. Ruokitaan lampaat kunnolla.
Mä en muuta yhtään varma, että ottaa... Tehtiinkö me mitään peltoa vehnäksi? Oliko toi vehnää toi toinen pelto? Sit vaan nostaa, kato vähän, niin... Saataisko me toi yksi vielä tosta? Laitetaan sen, että kahden väliin. Noi. Tää on jos... Tää jos joku on niinku multitaskaamista. Ei ihan saatu kokonaan perille asti, mutta... Aha. Sinne meni. Meneekö kokonaan? Menee. Mikäs meillä on lampaiden ruokatilanne nyt? Aa, 34 000 litraa vasta. Vielä mahtuu, vielä mahtuu. Piiket mahdollisimman leveälle. Sitten saataisko me toi tosta mukaan. Saadaan nätisti hyvä. Tää on semmonen ihan näppärä keino. Saadaan lampaille ruokaa. Molemmat paalit hävisi. Jos sinne vielä pari paalia veis. Anteeksi, mitähän ihmettä sä mahat tehdä? On varmaan niin hirveän hankala käsittää tämänkin. Että sen pitäisi vetää tämä alue tästä. No. Kun mä siellä Koskenkylän kartassa juttelin, niin kaikki toivois, että helpperit toimis vähän paremmin. No joko nyt suostus helpperikin toimimaan. Sitten mahdollisimman sivusta kiinni. Oho. Nyt joudutaan ottaa pikkuista penaltia, mutta ei mitään isoa. No ehkä me selvitään tuolla. Apua. Noin. Mä veikkaan, että tää riittää niille lampaille kyllä ihan... Hyvin. Saadaan vielä ihan itsekin säilörehu sitten viedä. Wii. Otatteko molemmat? Ei nyt niillä ole. On vähän liikaa jo. No ei se mitään. Otatte sen mitä otatte. Me otetaan paalain perään. Nostellaan tosta toi vähän eestä. Noin. Paalain käynti ja matka jatkuu. Me tullaan saamaan tästä kuitenkin melkein
varmaan noin 3-4 paalia, niin jos tämä meidän helpperi vaan osaisi ajaa. No, ehkä me skipataan aikaa vähän se sinne heinäkuun. Itse asiassa katsotaan äkkiä hintaa noille huonekaluille, koska rautanetti ostaa huonekaluini. Joo, ei. Alright. No niin. Hinta, huonekalut. Mitä ihmettä? Aivan surkea. 3967. No niin. No sittenhän me pistetään kello nollia. Kirjoitetaan sitä. Joo, se on varmaan hyvä laittaa pois päältäkin. Saadaan aika sitten kasaamaan noita huonekaluja. Itse asiassa saattaisiko me nostetaan tää sivuun tosta. Saataiskohan me näet näin? Kattelen tässä samalla ympärillä, että missään se meidän paino taas seikkailee. Joo, ei saada. Elikkä katoin, että säästettäisiin tässä, mutta ei. 7,5 metrinä. Paino. Näytä kartalla. Niinpä tietysti. Liian lähellä. Liian lähellä. Noin. Paljon sitä paino oliko? Unohtu katsoa se. 1500. No, toivottavasti on tarpeeksi. Hui. Hirveätä vauhtia tuli tähän. Täytyisi nyt yrittää jollain lailla saada. Nätisti nää. Sitten vaan hyvin varovasti pesi vedät ne siihen. Otetaan täältä vähän vauhtia. Eli noin 400. En mä ala arvioimaan yhtään, että paljon näistä tulee rahaa. Mut kaksi vaatelaatikkoa on vielä lisäksi tarvittaessa, mutta mä haluaisin säästää ne vaatelaatikot tonne ensi vuoden puolelle, että saadaan sitten mahdollisimman paljon rahaa. Ja kuten mä oon puhunut, niin
tota, me voidaan ottaa sitä lainaa vielä jonkun verran. Et ei me varmaan ihan samanlaista saada kuin se Koskenkylä, kun siellä oli jotenkin paremmat hinnat muutenkin. Niin no, täytyy katsoa, josko saatais joku hyvä puimuri. Sitten vaan toivotaan, että nää pysyy nätisti niinku kyydissä koko matkan. Tänä kyllä niitä pitäisi pysyä. Laitetaan liinat, mutta se on nähty aiemminkin, että ei välttämättä onnistu, mutta nää saa nostettua päällekkäin. Hyvä. Meillä ei tule sen kanssa sitten ongelmaa. Itse asiassa mä laitan näihin jo liinat kiinni. Tuolta toi kolme laatikkoa vielä. Näin ikkää. Täytyy noin vaatelaatikot siirtää tosta sivuun, niin saadaan vähän ehkä paremmin noit. Huonekaluja tosta. Noin. Oikeastaan en mä usko, että tarvii hirveästi siirrellä. Aha. No. Tuu sitten perässä jossain vaiheessa. Kertaa, että nyt halunnut kyytiin. Jos äikä heittää, se ei halua tulla tosta. Kyllä me sittenkin joudutaan siirtää toi X-Valte-laatikko tosta sivuun. No, ei se haittaa, ei se haittaa. Otetaan toi laatikko tosta. Noin. Laitetaan se ton päälle. Voin sanoa ainakin, että on ollut hommaa tässä ja odotusta, että saadaan näitä huonekaluja. Noin. Ihan hyvä määrähän näitä on. En mä siis sitä sano, mutta hirveen hitaasti vaan valmistuu. Noin. Sitten lähdetään. Katsotaan, mistä saadaan paras hinta. Ja ai niin, paino pitää jättää. Jos me jätettäisiin se nyt tänne, niin sit me nähdään se nopeammin. Kuuluisat viimeiset sanat. Jes. Mis? Sä teet siellä uutta. Sinne näköjään uusi ruoha päässyt kasvaa. Helppäri siellä touhuilee. Noin, 21 000 litraa olisi. Huonekaluja. Parhaimman hinnan siitä maksaa tarviketalo. Missähän se mahdot olla?
Oliko se paras? No. Viedään tuonne Celebritingiin. Se nyt sattuu olemaan tosi mukavan lähellä. En mä sano, että tarviketalollekaan olisi mikään hirveän pitkä matka. Hunajaakin tulee hyvää. Sitä saa tulla. Sitten vaan jännitys tiivistyy, että mitä me tullaan saamaan näistä. Vai saadaanko mitään? Et oo tosissas. No. Meille on käynyt tää aiemminkin ja me selvittiin siitäkin ja mä en todellakaan nyt pakmas palauttaa tätä vaan. Onneksi meillä on hyvin lastattu kuorma. Okei, olikohan se sitten toiselta puolelta, mitä me sen viimeksi tehtiin. Noin. Loppu hyvin, kaikki hyvin. Tosta olisi muuten pitänyt saada kuva. Otetaan tosta. Eli otetaan tuolta toi Good Visibility pois ja... No ei. Tosta noin ja... Otetaan toi Letterbox hetkeksi pois. Jes. Hoodie päälle ja uusi yritys. Nyt vaan toivottavasti myyt ne siitä päältä myös. Jännitys tiivistyy. Aha. Jäi vähän. Päästään ehkä 80 tonni paremmalle puolelle päästään. Noin 485 000. Tarjouksia ei tietenkään oo, kun kelloaika on toi edelleen sama. Onko meillä mitään, mitä me voidaan myydä? Tai siis onhan meillä, mutta... Vaatteita tietysti olisi. Niistä saisi nyt 32 tonnia. Kananmunista 58 tonnia. No, ei me nyt oikein ne löydetä sieltä mitään. Mikä hunajan? 4900. Niin meidän on vaan sitten mentävä katselemaan tänne. Kymmenen pilkku kahdeksan metrinen. Tässä tietysti olisi 12 metrinen ja eli 70 500 ja ei riitä. Ei riitä, ei. Tähän nyt ei saa kuin tämmösen 7 metrisen, mutta... Hmm. 10,8. Hei. Tässä olisi muuten... Tää me riittää. Moottori. Ei riitä tuohon. Tavalliset renkat. 9000 litraa.
Ei sittenkään. Siihen olisi mennyt kyllä sen ajetta ärsyttää. Mitä? Suuri kysyntä celebrity. Oho. No ei varmasti ole missään mitä mulla on. Ei varmasti. Kaikki on ihan... Tuota on turha kattoa edes. Jaha. Vai niin? 390 tonni plus. Ei taida ihan riittää tohonkaan. Itsi. 10.7. Ei sekään ole, se ei ole hyvä. Tässä alkaa muuten käydä vähän huonosti kohta. 70.500. Miksi tämä täällä on näin ruman värinen? Tähän meidän mennään riittäisi. Mikäs tässä oli? 6,8 ja 12 metriä. Mhm. Kaksitoista metriä on jo varmaan aika lailla semmonen, onhan se ruman värinen. Ja niin edelleen. With indicator. En tarvi. Noin. Missäs? Aha, leikkopöydä kuljet. Niin täältähän mä olin menossa katsomaan. Mä olin jo sen, että kylläpäs meillä on monta leikkopöydä kuljetuspaunua. Noin. Laitetaan tää tohon eteen. On vähän leveämpi leikkuupöytä. Kyllähän tää nyt meille kelpaa. Ja voimaa ei pitäis olla semmonen. Ui, hemmetti kun säikähi. Tehot ei pitäisi olla semmonen, mistä se jää sitten ainakaan kiinnittää ajelu. Nyt voidaan ihan hyviä alkaa miettiä sitten seuraava pellon hankintaa. Tosi kiva. Kiva, että tööttäilee, kun itse tulee siihen, kun me ollaan tulossa. Okei, mulla saattoi olla ehkä väistämisvelvollisuus. Mitään en myönnä. Miksi mä aloin levittää tätä? Renki on siellä vaan. Joo, mä nostan nää äkkiä tästä pois sun tieltä. Noin. Onks täällä? Ruoho on hyvä. Ainakin jäätävän määrä meillä on ruohoa tiedossa. Tai siis säilörehu. Joo. Nyt ei tarvi enää sinun
ajella nurmikkoa siinä, vaan minä hoidan loppuun. Seuraavassa jaksossa tosiaan sitten aletaan kattelemaan, että olisi varmaan puintiaika. Ei, meillä ei ollut vehnää missään. Hitsi. No, me voidaan ostaa sitä, Ei se ole niin kallista, etteikö se onnistuisi. Tuo on vähän vielä, saa tehdä paaleja tästä. Koirakin juoksentelee vaan pellolla. Ei, kyllä mä haluu päästä jo testaamaan. Aha. En halukka päästä testaamaan. Joo. Kyllä me seuraavassa jaksossa sitten aloitetaan toi puintihomma ja varmaan saadaan jopa ehkä vähän ottaa totta säilörehuakin tehtyä. Okei, miksi mä teen näin? Mä voin tehdä myös näin. Kyllä mä vielä joku päivä opin ajamaan näitä koneita. Mut mä heittelen nää villat tonne ja keräilen sit noit paalajakin tuolta ja on tässä hommaa kyllä. Vaikka meillä ei oo tän isompi farmi. Saatakaa sitten kun vielä isontuu. Mitäs vaan ja aikaisemmin tota alkaa siirtelee näitä aina kun ilmaantuu tommonen lava tohon. Joo, tästä nyt ei tule yhtään mitään. Saisinko mä noin 14 tässä kerralla? No ei, mä varmaan joudu siirtää ihan superstrengthille, voin sen ihan hyvin myöntää. Noin. Tiskikone piti jotain omitusta ääntä tossa. Piti mennä sitä kattoa. Koirakin tuli ihmettelemään ja luulin, että se hyökkää mun kimppuun. Mutta eipä tässä nyt oikeastaan muuta jäänyt sanottavaa kuin, että kiitoksia kaikille, jotka tulitte katsomaan tätä jaksoa. Mä tässä tosiaan siirtelen näitä villoja vielä vähän. Ja muistakaa pistää kanavaa tilaukseen ja peukkuu videolle. Saa liittyä Discordiinkin. Linkki löytyy tästä videon kuvauksesta alhaalta. Me nähdään seuraavan kerran sitten Honkakorvessa. Miksi mä koko ajan sanon sitä Honkavaaraksi? No, en tiedä. Mut me nähdään siellä seuraavan kerran sunnuntaina. Näin kuvia tunnelmiini. Minä toivotan oikein mukavaa päivänjatkoa ja se on moro.